tanssimaan taas lavalla. Hyvät naiset ja herrat, 2011. Manchester! Se kertoo jotain jo jos kulkee valtavirrassa, eikä uskalla oikeata mielipidettänsä ilmasta. Puhe on halpaa, ilmaiset ruuvit, kato ympärilles, mitä meistä tuli? Sydäntä. Oli se kuuntelijan määrä mikä tahansa, niin kuinka moni pystyy loppuun asti pitämään sanansa? Kuinka moni enää tätä hommaa rakastaa? Manchester! Tulevaisuus yhden ryhmän varassa! Katso mua, katso mua! Mitä musta tuli? Katso sua, katso sua! Mitä susta tuli? Katso meitä, katso teitä! Mitä teistä tuli? Katso teitä, katso meitä! Mitä meistä tuli? Yksiöissä, oman mielen tyhjiöissä. Kaikki pinnallisuus on vaan valtavirran luomaa. Omat mielipiteet kavereiden mieli muokkaa. Ja omat mielipiteet kato niin ettei ees huomaa. Näin muista pään sisällä omanlainen kuva luodaan. Ei sitä päältä päin voi sanoa miten toinen elää. Toinen onnellinen köyhänä, toinen puku päällä kamaa vetää. Toiset kuluisuudet kulkee päällään taviskutet. Toiset roikkuu tahtomatta paskas parisuhteessa. Meitä on toinen toistaan erilaisia muusikoita. Toiset kerää toistaan enemmän YouTubes kuulijoita. Toiset vetää keikoille jopa sä saat tältä osasi. Et tullu mitään varastaan, tuli vaan hakeen omani. Katso mua, katso.